Ja nythän sitä mun liskoa, ei liskoa, sitä mun nokkaeläintä, sitä pinkkiä näkyy. Viime videossa, ei viime videossa, se on tää Pimi. Minä! Se on täällä. Ja sit, Jaa. Okei. Mulla on vähän yskä. Niin tälle saa kommenteissa ottaa nimiä. Ja toivottavasti kommentit ei lähde pois päältä. Ja jos lähtee, niin voitte johonkin toiseen videoon vaikka sanoa, että siihen yhteen videoon sen pinkin nokkaeläimen tai sen liskon nimeksi voisi tulla joku. Niin se saatte ahdottaa tälle nimet. Ja eniten tykkäyksiä tullut, niin sen nimi vaihdetaan. Moikka!